Mazatlanissa maratoni käynnissä. Tää rantakatu on suljettu autolta. Mutta se on ihan hyvä nyt. Tää saa kuitenkin kävellä. Ja tässä on nämä aamukalastajat. Täällä on varmaan Tarsana, koira, mikä aamiko on hyvä frendi. Sitten on Enano, mikä tarkoittaa pieni kasvuista, jonka kanssa aamiko on. Ala, pane tie. Pane tie. Maraton? Maraton? Ei. Ei. Tarsana? Otra perita? Perra? Otra perra? Tarsana? Donde es? No, ah, ok. Tu pescador? Tu pescador? No. No, te ayuda. Que vende pescado. Ajá, sí. Pescado frito. Frito. Pescado. Ah, sí, sí, sí. ¿Aquí? Sí, ahí. ¿Es rico? Barato. Ok. 150. Ok. Y mucho. ¿Cuánto? Ok. Pescado, tortillas y salsa. Ok. Eli tässä tuoretta kalaa ne grillaa tuossa veneestä ja sitten se on 150, niin sitten tulee salsa, tortilla tämä kala. Semmosta täällä on. Mä oon sitä nähnyt aikaisemmin, se on näyttänyt sika hyvä. Kamaronis. Okei, kamaronista on pieni. Okay. Ja myös katkarapuja.